Yksinäinen kulkija vasteen yön selkää, kohti tuntematonta pimeintä metsää. Käyrin alla pohjoisen viiman. No niin, tervepä terve. Meillä se nimi on Jontoloksi ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämän videon on huomenna rokotukselle. Ajatellaan, huomenna sitten rokotukselle. Toiselle rokotukselle. Ja joo. Ai että. Minut taas on sitten rokotettu 2 kertaa. Huomenna. Huomenna sitten rokotettu 2 kertaa. Joo. Ai, nice. Joo. Mua vähän jännittää taas, miten mun mahnaa käyrä joku laittoi, kun mä laitoin Instagrammi kuvan, että keskittona taas rokotukselle ja katsotaan, miten äijän käy, niin joku laittoi, että älä nyt tela laitilla tarvitse sinua tai jotain tollaista. Voi. Toivottavasti en sitten tilaa. Niin, voi käydä. Jotkut on telannut rokotuksen jälkeen. Saan nähdä, miten mun käy. Tuleks mä kipeäks vai en? Kyllä. Mutta joo. Tämä video taitaa olla nyt tässä, se on moro.